Tervetuloa mukaan kuuntelemaan Suomalainen tuletutkimus tutuksi sarjan toista osaa. Ja tänään mä oon saanut vieraaksi Teemu Karjalaisen. Ihan mahtavaa, että kerkesit mukaan. Teemu, varmaan osalle kuuntelijoista sä oot tuttu ainakin nimenä tutkimuksesta, mutta esittelisitkö vähän itseäsi? Kerrotko kuka oot ja mistä tuut? No niin, eli mä oon Karjalaisen Teemu ja mä oon käsikirurgi, joka on sitten erikoistumisen jälkeen ruvennut osa-aikaiseksi tutkijaksi. Ja mä menin sitten tuossa ihan muutama vuosi sitten Australiaan opiskelemaan tutkimusmenetelmiä ja sitten siellä eksyin tuohon Cochrane-katsauksia tekevään verkostoon ja aloin tekemään niitä ja sitten sitä myötä on pyrkinyt tuomaan tätä metodologista osaamista nyt tähän kirurgiseen tutkimukseen. Ja tällä hetkellä mä oon 50% tutkija täällä Tampereella ja sitten toisen puolikkaan teen kliinistä työtä enimmäkseen tuolla Jyväskylässä Sairaala Novassa. Ja mä huomasin, sun nimi tuli tutuksi mulle, me kirjoitettiin semmoista harjoittelu- ja tuleterveyskirjaa ja kirjoitettiin yläraajajutuista siihen ja tuli teidän se rannekanavaoireyhtymä katsaus vastaan. Ja sitten vielä nyt tuli tämä uusi juttu, placebo versus non-operatiivinen kontrolli, niin sitten vielä rupesin katsomaan, että mikä tyyppi tämä on, että meillähän tehdään taas mahtavia juttuja Suomessa, ja sitten päätin kysyä sinua tähän mukaan. Niin kertoisitko vähän vielä, että minkälaista tutkimusta, millaisessa sä oot ollut sitten muussa mukana kuin noissa Cochranen katsauksissa? Joo, eli mähän aloitin biomekaanisella tutkimuksella aikanaan, tein väitöskirjan käden jännekorjauksista ja se oli enemmän semmoista laboratoriotyötä ja siinä vaiheessa, kun ne projektit sai päätökseen, niin mä huomasin, että sieltä ei ehkä mitään kauhean isoja löytöjä ole tulossa. Ja sitten kun mä olin tehnyt paljon kliinistä työtä, niin huomasin sen, kuinka vähän me itse asiassa tiedetään näistä meidän hoitojen vaikuttavuuksista. Ja sitten tuolla Helsingissä ortopedian proffana Teppo Järvinen tuli tutuksi siinä jossain vaiheessa ja sitä kautta innostuin sitten tästä vaikuttavuustutkimuksesta. Ja nyt nämä mun kaikki tutkimusprojektit pyörii hyvin pitkälle sitten tämän yläraajan erilaisten hoitojen, olipa ne nyt sitten kirurgisia tai injektiohoitoja, niin niiden vaikuttavuuden piirissä. Eli käytännössä pyritään selvittämään sitä, että onko niistä potilaille hyötyä niistä hoidoista. Ja sitten siihen liittyen jonkun verran tehdään tämmöistä menetelmätutkimusta, eli arvioidaan tulosmuuttujien toimivuutta ja tutkimusmenetelmien vaikutusta niihin tutkimustuloksiin, että sitten pyritään myöskin sitä puolta tutkimaan, että onko tässä muskuloskeletaalikirurgian tutkimisessa, niin mikä siinä itse tutkimuksessa on tärkeää, että me saataisiin luotettavia vastauksia niihin meidän tutkimuskysymyksiin. Kuulostaa hyvältä. Sukellettaisiko me eka pikkasen niihin yläraaja-aiheisiin noin niin kuin semmoisesta kliinikon kiinnostusnäkökulmasta, niin kertoisitko vähän siltä kannalta, että mitä sellaista olet niissä sun ja sun tutkimusryhmien tutkimuksissa havainnut, mitä niin kuin tulevaivoja ja yläraajavaivoja erityisesti hoitavien ammattilaisten pitäisi tietää? Jos me ajatellaan näitä meidän vaikuttavuustutkimuksia, niin varmaan se isoin juttu oli nyt tämä akromyoplastia, eli olkaräystään avarruksen Cochrane-katsaus, ja siinä samassa tuli sitten se PMJ:n Rapid Recommendation hoitosuositus, että sitä ei pitäisi käyttää olkapääkivun hoidossa. Sehän on hyvin yleinen leikkaus ollut Suomessakin, ne luvut on ollut ihan valtavia, vaikka kaikki RCT vuosien varrella on näyttänyt, että siitä ei välttämättä olisi hyötyä, mutta sitten kun nämä pari placebo-kirurgia kontrolloitua tutkimusta tuli, niin me tehtiin sitten se katsaus ja toivottavasti tämä nyt sitten hiljalleen kääntää tätä laivaa, tämä tutkimustulos. Sitten meillä on kiertäjäkalusimen repeämistä tehty toinen katsaus, joka näytti, että ne repeämän kirurgista hoidosta saatu hyötyjumppaa verrattuna itse asiassa aika pieni, joskin siinä me ei oikein voitu tehdä vielä lopullisia konkluusioita, kun niissä tutkimuksissa oli jonkun verran ongelmia, että odotellaan tässä lisätutkimuksia sen osalta. Ja ehkä semmoinen kolmas iso katsaus, jolla on kliinistä merkitystä, oli tuo platelet-rich plasma-injektio noihin kipeän tenniskyynärpäähoitoon, että sekään ei näyttäisi toimivan ja se näyttö alkaa olemaan sen verran
vahva, että se voidaan käytännössä unohtaa, ja jos ei se nyt sitten toimi kyynärpään tendinopatiassa, niin mun mielestä se burden of proof muuttuu sitten, se muuttuu sitten enemmänkin niin päin, että pitäisi näyttää, että se toimii muissa tendinopatioissa, koska ei se ole oikein enää järkevää, että se sitten yhtäkkiä, tai meidän pitäisi näyttää jokaisessa tendinopatiassa erikseen se. Ja sitten toinen tenniskyynärpäästä mielenkiintoinen juttu, joka meiltä just tuli ulos, on se tenniskyynärpään luonnollinen kulku, eli se puolintumisaika tutkimus. Eli näyttää siltä, että tenniskyynärpää potilaat niin puoliintuu aina niiden määrä noin 3-4 kuukaudessa. Ja mikä sen kliininen merkitys on, itse asiassa se on sillä tavalla merkityksellinen, että mehän yleensä ajatellaan, että tenniskyynärpää paranee itsekseen usein, mutta sitten meidän pitäisi hoitaa niitä, joilla se pitkittyy se vaiva. Mutta tämä puolintumisaika käyttäytyminen niin kertoo meille sen, että se on ihan sama kauan kuin se on kestänyt, niin se ennuste on aina yhtä hyvä. Eli jos sulla on ollut viikon tenniskyynärpää, kuukauden ajan tai vuoden tai 3 vuotta tenniskyynärpää, niin sulla on aina samanlainen todennäköisyys parantua seuraavan 3-4 kuukauden kuluessa. Eli se taudin pitkittyminen ei ole niin kuin syy sille, että me lähdetään leikkaamaan tai inisoimaan potilaita semmoisilla hoidoilla, jotka yleensä ei ole tehokkaita edes. Että nämä on ehkä semmoisia juttuja, jotka on kliinikan kannalta merkityksellisiä, mitä tässä viime vuosina on saatu aikaan. Muutama tarkentava kysymys, jos eka puhutaan siitä akromioplastiasta, niin usein törmää vähän siihen, että mitä me sitten tehdään niille ihmisille, jos se placebo, tai siis se leikkaus ei ole placeboa parempaa. Jos treenikään ei ole placeboa parempaa, jätetäänkö me ne ihmiset sitten hoitamatta, niin mitä sä ajattelet tästä keskustelusta, miten meidän pitää käytännössä nyt sit miettiä tätä ja selittää potilaalle? No, mähän en tietysti tiedä, mikä se hoito on, mä vaan tiedän, että mikä ei toimi nyt sitten näiden mun tutkimusten perusteella, mutta mä ajattelisin, että se jumpasta taitaa olla näyttö niin, että se ohjattu jumppa ei tuo paljon lisää siihen omaehtoiseen jumppaan, ja mä ajattelisin, että mehän monesti arvioidaan näitä hoitoja, että onko niistä niin kuin semmoista potilaalle merkityksellistä hyötyä. Ja sitten nämä pienet hyödyt, jotka on pienempiä kuin mitä potilas ehkä päivittäiselämässä huomaa, niin jos ei paljon panna efforttia sinne, niin me voidaan hyväksyä myös, että sillä on myös pienempiä hyötyjä. Eli ajatellen nyt vaikka kotijumppaa, että jos se nyt se teho onkin vähäinen, niin miksei sitä kuitenkin tekisi, jos se on vähäinen. Mutta sitten kun me lähdetään leikkaamaan, niin siihen tulee kuukausien toipumiset ja sairauslomat ja muut, ja uhrataan aika paljon resursseja, niin mun mielestä niin kun se minimioisi, että me ainakin kerrotaan potilaalle se asia, että se leikkaus ei tuo enää yhtään mitään lisää siihen. Ja akromioplastiassa mä katsoisin, että se on hyvin vaikea perustella, että miksi me ylipäätään sitä tehtäisiin. Rotator cuff-korjauksessa niin vielä voisi ajatella, että se pieni hyöty, mikä siellä on, jos me mitataan 0-100, niin se 6%, 6 pistettä, niin se voi olla semmoinen hyöty, joka joku kokee tärkeänä sen, ja sitten siihen tämmöisen yhteisen päätöksenteon kautta edelleen päädytään siihen korjaukseen, mutta varmaankin suurin osa voidaan sitten, tai suurin osa ihmisistä, kun kuulee sen, niin sanoo, että ei ole kiinnostuneita. Mä tunnustan, että mä en itse hoida niitä potilaita, että mä vaan teen tutkimusta olkapäästä, että se mä leikkaan kyynärpäästä distaalisuuntaan. Että. Jep. Mutta vastaava varmaan, tai tarkoitatko vastaavaa nyt, jos mennään sinne vaikka siitä distaalisuuntaan, niin se platelet rich plasma PRP-hommissa, niin vastaavaa pohdintaa sitten tässä. Joo, no niitähän potilaita mä näen taas paljon tenniskyynärpääpotilaita. Se on semmoinen aika lailla vakiopotilas. Se on 3-8 kuukautta kestänyt tenniskyynärpää, ja sitten potilaat tulee, että on vähän turhautunut, kun ei parannutkaan kaikella sillä, mitä on sitten yritetty hoitaa. Ja kyllä se nyt siinä puhepuukko-pilleri-kategoriassa menee sinne puheen puolelle, että itse asiassa hirveän moni on tyytyväinen siitä, kun ne vaan kuulee, että hei, että vaikka se on kestänyt pitkään, niin se ennuste on hyvä. Ja kun me tiedetään, että kirurgisissa sarjoissa 90% paranee, ja nyt me tiedetään, että se ennuste on 90% hoitamatta, niin aika harva sitten sanoo, että heihän sitten kuitenkin olisi leikkausta vailla. Ja mä yleensä myöskin kerron, että kaikki injektiot tuottaa suurin piirtein samanlaisen tuloksen, paitsi se kortisoni, joka nyt sitten antaa erittäin hyvän avun siinä muutamassa viikossa, mutta valitettavasti se sitten uusii siinä 12 viikon kohdalla, ja voi olla hetken aikaa jopa hieman huonompi se ennuste siinä sen jälkeen, jonka vuoksi mä en hirveästi sitä hoitoa oikeastaan käytä, jos se olisi joku aivan erityinen syy olla siinä äkkiä niin kuin hyvässä kunnossa.
Mutta kyllä se kai on sitä potilaan informointia. Musta se on parasta avata ne vaihtoehdot enemmänkin kuin niin, että pyrkii olemaan semmoinen ehdoton auktoriteetti, joka sanoo, mitä tehdään tai ei tehdä. Kyllä suuri osa potilaista ymmärtää, että mä haluan semmoisia hoitoja, jotka ei auta mua. Niin, eikö tämä ole sitä oikeaa jaettua päätöksentekoa, että sillä oikeasti on se tieto sillä ihmisellä, jotta se voi tehdä sitten sen päätöksen, eikä niin, että sokkona laitetaan valitsemaan. Niin, joo, ja sitten musta tämä on juuri näin, että tämmöistä se lääkärin työn pitäisi olla. Ja niin kuin, että ei sanota, että kokeillaanpa tätä, kun muut ei ole auttanut. Musta se on niin kuin väärä strategia niin kuin kokeilla hoitoja, jotka ei ole tehokkaita, ja sitten kun se potilas sattuu paraneen, niin me ajatellaan, että se hoito paransi sen, eikä niin, että se sattumalta parani, ja sitten me ajatellaan, että meillä on tämmöisiä hyvin erilaisia hoitovasteita, että toiset potilaat saa vasteita ja toiset ei, ja sitten me sohitaan sinne niin kuin pimeissä, ja aina kun me nähdään parantuminen, me nähdään sitä kohinaa, ja me ajatellaan, että se on sitä meidän työn vaikuttavuutta, mutta ei se ole työn vaikuttavuutta, että se työn vaikuttavuus on se keskihyöty, jos se keskihyöty on 0, niin sitten kun sä ajat eläkkeelle, niin jos olet tarjonnut 1000 ihmiselle keskimäärin hyödytöntä hoitoa, niin se keskiarvo kaikille sille hoidolle on valitettavasti vaan se 0. Että se on vähän niin kuin mä opetan kandeja joskus, se on niin kuin hedelmäpeli, että se, mitä enemmän pelaat, niin se todennäköisemmin pääset sitä keskiarvon kohdalle, ja siellä on ihan turha kertoa sitten niitä tarinoita niistä päivistä, kun voitti 100 € siitä hedelmäpelistä, että ne rahat on sitten eläkkeelle tai 20 vuoden aikana mennyt hukkaan. Jep. Joo, siis no tästä päästäisiin kyllä jo siihen placebo-nocebo-katsaukseen varmaan aiheeseen. Mä kysyn vielä tässä välissä siitä minkä mä satuin lukemaan silloin kirjaa varten, se Rannekanava yhteenveto. Niin haluaisitko siitä vetää yhteen vähän, että miten meidän kuuluisi tällä hetkellä hoitaa näitä rannekanava-ongelmia? Joo. Musta toi on erittäin hyvä kysymys, johon mulla ei ole ehkä niinku vielä definitiivistä vastausta, mutta me siis tehtiin porukalla semmoinen puolisystemaattinen katsaus, eli me kyllä haettiin systemaattisesti, mutta me ei tehty sitä kaikkiin systemaattisen katsauksen keinoin, koska se aihealue oli liian laaja semmoiseen, niin siitä olisi tullut niin valtava juttu, mutta me siis haettiin, että tämmöisten non-operatiivisten hoitojen, että mitä niiden tehosta tiedetään. Me ei kysytty oikeastaan, että minkälaisia ne on toisiinsa verrattuna, eikä tehty mitään tämmöistä network-meta-analyysiä, vaan katsottiin vaan, että no, onko niitä nyt oikeastaan tutkittu. Ja se keskeiset löydökset, meillähän on myös Cochrane-katsauksia menossa niissä, jotka on nyt ihan kohta tulossa ulos, on se, että esimerkiksi lastenhoidosta, joka on se yleisin hoito, joka aloitetaan, niin meillä ei oikein tietoa, että onko sillä oikeastaan minkäänlaista vaikutusta siihen, että väheneekö kirurgiaa ja pienentääkö se oireita niin paljon, että potilaat huomaa. Mä tiedän, että potilaat monesti sanoo, että nyt ne yöt on parempia sen lasten kanssa, mutta voihan se olla niin, että se tauti sitten kehittyy omia uriaan kuitenkin, että vaikka se antaa tilapäisen vasteen siinä. Kortisoni-injektiolla näyttäisi, että sillä olisi niin kuin lyhyt hyöty, joka sitten häviää kokonaan. Ja mä itse käytän sitä silloin, kun on hankala tilanne ja sitä potilasta ei ole vielä konservatiivisesti hoidettu. Niin päästään, niin se lieventää niitä oireita ja sitten potilas voi aloittaa muut hoidot. Ja me tiedetään, että se ei ehkä vähennä sitä kirurgian tarvetta pitkässä juoksussa, mutta jos se nyt antaa semmoisen muutaman kuukauden aikaa tehdä niitä harjoituksia ja liukuharjoituksia, niin se on hyvä. Ja kolmas semmoinen, jota käytetään paljon, ainakin meillä se on potilaiden hoidossa on käytössä ne manuaalinen terapia tai tämmöiset liukuharjoitukset itse tehdyt. Ja siitä on kyllä hämmästyttävän hyviä tuloksia, joskin ne nyt sitten tulee Puolasta yhdeltä ryhmältä ja kukaan muu ei ole pystynyt niin isoja efektejä saamaan aikaan. Mä epäilen, että se ei ole välttämättä nyt sitten täysin toistettavissa, mutta myöskin se espanjalaisen ryhmän työt näyttää, että se voisi olla melkein yhtä hyvää kuin kirurgia ja kyllä se mulla jonkun verran ohjasi sitä mun kliinistä työtä sen katsauksen tekoa siihen suuntaan, että mä niin kuin vielä enemmän painotan potilaille, että sillä konservatiivisella hoidolla voisi olla niin kuin oikeasti mahdollisuus välttää se leikkaus kokonaan, kun sitä vaan jaksaa toteuttaa. Sitten siellä oli SVT ja ultraääntä ja muuta semmoista. Sillä on aika monesti niin, että niillä ei oikein hyvää semmoista biologista selitystä, miksi ne toimisi. Ne tutkimukset ei ole kovin hyviä, niin se on lyhyt seuranta, että me ei tiedä, vaikuttaako ne. Ja
mä ajattelisin, kun se on jossain määrin krooninen sairaus, että me haluttaisiin siinä niin kuin pitempiaikaisia tuloksia kuin se vaan, että päästään 3 viikkoa eteenpäin ja sitten kuitenkin ollaan lopulta siellä leikkauksessa. Että kyllä kai se niin kuin kaiken muunkin katsausten lopputulos on se, että tämä tutkimus ei ole ehkä onnistunut vastaan näihin kysymyksiin johtuen siitä syystä, että ne tutkimukset ei ole hirveän hyviä ja riittävän isoja ja riittävän pitkät seurannat. Että me tarvitaan niin kuin melkein kaikesta lisätutkimusta nyt niiden konservatiivisen hoitojen osalta. Semmoinen kuuntelijalle tuli mieleen tuosta, että uudessa tuossa ylärajan rasitussairauksien käypähoitosuosituksessa, niin sieltä löytyy potilasohjeet nyt sitten noihin tendinopatian harjoitteluun, tenniskyynärpään harjoitteluun sekä sitten noihin liuutusharjoituksiin sinne rannekanavalle, niin jos kiinnostuit niistä, niin sieltä kannattaa hakea. Kuvalliset ohjeet on siellä ja käsittääkseni videot on tulossa vielä myöhemmin, niin jos mietityttää, että miten käytännössä toteutetaan, niin sieltä löytyy. Joo, mä sanon samaan hengenvetoon vielä, että me tehdään myös rannekanavaoireyhtymän kirurgia Cochrane-katsausta, ja se nyt ei ole julkaistu vielä. Se on menossa peer reviewhyn nyt, ja kyllä se näyttää, että se kirurgian teho verrattuna konservatiiviseen hoitoon ei se nyt niin mahtava ole, että sitä kannattaisi niin kuin ajatella, että se olisi niin kuin jotenkin, sielläkin on ongelmia, mutta mä sanoisin, että yllättävän lähelle päästään niillä konservatiivisilla hoidoilla sitä keskimääräistä kirurgian tulosta. Oliko meillä rannekanavaleikkauksista lumenleikkaustutkimusta? Ei ole vielä tehty. Että se on itse asiassa, me ei oikein tarkkaan tiedetä sen kirurgian vaikutusta johtuen siitä, että sitä on verrattu oikeastaan niin kuin 2 hyvässä tutkimuksessa konservatiiviseen hoitoon. Toinen on lastenhoitoon aikaisemmin hoitamattomilla, joka minusta vastaa huonosti siihen kysymykseen, koska mehän ei leikata niitä potilaita. Ja toinen on semmoiseen niin kuin multimodaaliseen hoitoon, jossa oli niin kuin ne sai vähän kaikenlaista ja verrattiin. Ja nyt se ongelma oli, että molemmissa näissä hyvissä tutkimuksissa niin sit melkein puolet niistä konservatiivisesti hoidetuista sai kirurgiaa ennen sitä mittauspistettä. Joten on vaikea sanoa, että kuinka paljon se mahdollinen kirurgia-efekti dilutoitu, mutta yhtä kaikki nämä tutkimuksethan löysi, että sillä on pieni hyöty sillä leikkauksella verrattuna konservatiiviseen hoitoon. Minusta se oli himpuväärä populaatio ja se kirurgia-efekti on nyt epäselvä. Ja kyllä me ehkä tarvitaan juuri se tutkimus, se placebo-kontrolloitu kirurgian tutkimus. Meillä olisi jonkunlainen benchmarkki siihen, että kuinka paljon se kirurgia nyt sitten auttaa näitä potilaita. Muistankohan mä ihan väärin, että Suomessa olisi ollut suunnitteilla tämmöinen? Voi olla, että muistan väärin. Mä sanoisin, että Suomessa on suunnitteilla juuri tästä syystä semmoinen, mutta siinä varmaan menee jonkun aikaa ennen kuin se alkaa, mutta mä en ole tietoinen, että olisi niin kuin vakavia yrityksiä sitä kohtaan tehty. Mä tiedän, että siellä on ainakin yksi pyöritelty semmoinen kirurgia versus konservatiivinen hoito, johon oli vaikea värvätä potilaita. Me tehtiin sitä ja nyt ehkä sitten kokeillaan sitä kirurgia versus placebo seuraavaksi. No niin, se olisi hieno juttu. Nyt ehkä tästä voitaisiin mennä noiden termien määrittelyyn, mikä nousi taas esiin. Teitte hienon katsauksen tosiaan, missä katsottiin, sanon nyt jos mulla menee tässä pieleen, mutta oli tehty tämmöisiä tutkimuksia, missä leikkaushoitoa oli verrattu lumenleikkaukseen ja sitten leikkaushoitoja oli verrattu konservatiiviseen eli ei-operatiiviseen hoitoon. Ja sitten pohditte sitä, että tarvitaanko näitä placebo-lumenleikkauksia selvittämään sitä hoidon tehoa vai riittäisikö se kuitenkin se tämmöiseen ei-operatiiviseen hoitoon tai niin kuin vertaaminen. Mutta jotta me päästään tuohon aiheeseen, niin otetaan pieni käsitekertaus. Mitä tarkoittaa placebo-lumehoito, placebo-vaikutus, epäspesifit vaikutukset, mitäs muita meillä on, kontekstivaikutus ja näin. Joo, termejä on paljon ja ne menee sekaisin. Tästähän on tullut tästä placebo-kirurgiasta, jos me keskitytään nyt siihen, niin tai sanotaan, että siitä perspektiivistä, niin se päätyi se työryhmä, joka antoi niitä guidelineja niihin tutkimuksiin, niin päätyi siihen, että me kun sillä mietittiin, että onko se sham-kirurgia vai placebo-kirurgia vai mitä se on, niin niillä sanoillakaan ei ole merkitystä, jos ymmärretään mitä tarkoitetaan, mutta meillähän sen päätyi semmoiseen, että meillä on tämmöistä high fidelity ja low fidelity niin kuin toimenpiteitä, eli se
high fidelity on se, että se on tosiaan ihan niin kuin kaikki muu tehdään samalla tavalla siinä kirurgisessa leikkauksessa, mutta sitten jätetään ihan se terapeuttinen steppi vaan, eli vaikka akromioplastiassa, että tehdään se skooppi sinne kaikki muu, mutta ei jurnuteta sitä akromionia yhtään pienemmäksi. Ja sitten low fidelity on semmoinen, että tehtäisiin iholle pelkät niin kuin pistot, että siihen tulee haavat, että potilas luulee, että se on. Ja koko ideahan nyt siinä on siis se, että pyritään sokkoottamaan se potilas siltä, että kun me ajatellaan, että me mitataan jonkun hoidon vaikuttavuutta, niin mehän mitataan sitä kontrolliryhmää, ja jos nyt sitten potilaat tai nämä koehenkilöt tietää, että missä ryhmässä ne on ollut, niin se voi vaikuttaa moneen asiaan. Eli jos me ajatellaan, että me randomisoidaan ne ensin 2 ryhmään, niin ne on niin kuin randomisoitu oikein, ja nyt ne niin kuin niiden lopputulos olisi tismalleen sama, jos ne saisi samaa hoitoa. Kun ne saa eri hoitoa, se on erilainen, mutta jos siinä käy niin, että sillä matkalla tapahtuu erilaisia asioita, tai se mittaus tapahtuu eri tavalla, niin silloinhan se ero ei liitykään enää siihen hoitoon, vaan se liittyy siihen muihin asioihin, eli puhutaan siitä vinoumasta, eli se systemaattisesti toinen ryhmä vaikka käyttäytyy eri tavalla, eli esimerkkinä nyt sitten, että ne, jotka leikataan, niin ne kuntouttaa tolkumi sitä kättä tai saa jotain muita liitännäishoitoja, joihin ne osin ne vaikutukset liittyy. Ja sitten sillä mittausvaiheessa tulee tilanne, jossa ne raportoi yksinkertaisesti parempia, koska ne on saanut jonkun hienomman hoidon, tai ne aidosti kokee parantuneensa paremmin, eli tapahtuu sillä aivossa jotain. Se hoito ja se hoitoprosessi laukaisee semmoisia prosesseja, että se tulos on erilainen. Ja nyt mitkä asiat menee sekaisin, on usein sen placebo-responssista puhutaan. Eli jos sä saat placebo-hoidon, niin se muutos sen jälkeen ei ole placebo-efektiä, vaan siihen muutokseen liittyy muitakin asioita, eli nämä muut epäspesifit muutokset, puhutaan tämmöistä regression to mean, eli ne regressoituu keskiarvoa kohti, eli ihmiset nyt tahtoo mennä lääkäriin ja osallistua tutkimukseen, kun niiden oireet on huipussaan, ja kaikki semmoiset ääriilmiöt on harvinaisempia kuin keskimääräiset ilmiöt, joita ne on todennäköistä, että ryhmätasolla ne menee lähemmäs sitä keskiarvoa, eli se tapahtuu tämmöistä. Ja sitten tämä kipu fluktuoi, ja ilmeisesti näissä muskuloskeletaalivaivoissa se monesti se hiljalleen menee vaan parempaan, tehtiin mitä tahansa. Ja nyt tämmöiset vaikutukset ja sitten kaikki muut hoidot, niin ne on näitä muita epäspesifiä vaikutuksia. Ja sen placebo-efektin niin kuin mittaaminen sieltä välistä onkin yllättävän vaikeaa, että sitä ei oikein tahdo millään pystyä mittaamaan, koska vaikka me miten yritetään, niin aina siinä tulee joku sotkemaan, mutta mä en ehkä sinne detaileihin tarvittaessa mennä, että siinä tavallaan teoreettisessa, mutta me ajateltiin hyvin pragmaattisesti, että me ajateltiin, että no ei meillä nyt niin ole tärkeää tietää sitä, just että mikä siellä on placeboota ja efektiä ja semmoista, vaan se meidän kysymys on se, että tätä placeboahan käytetään siihen, että me halutaan mitata näiden hoitojen vaikutukset ja saada luotettavia vastauksia. Ja kysymys on se, kun tässä kirurgiassa se on aika hankalaa se placebo-kirurgia verrattuna vaan siihen tavallaan usual care tai tämmöinen konservatiivinen hoito, niin meidän kysymys oli yksinkertaisesti se, että saataisiko me samanlainen vastaus tämmöisellä avoimella tutkimuksella kuin placebo-kontrollilla tutkimuksella. Me tietysti luultiin, että ei saada, että me ajateltiin, että ne vinoutuu keskimäärin aika paljon ne tutkimukset sen takia, ja tämä oli se meidän lähtökohta tähän meidän tutkimukseen. Tosi tärkeä mun mielestä niin kuin selvitys ja varmaan niin kuin vastoin, niin kuin sanoit itsekin, niin odotuksia se. Eli ymmärsinkö mä oikein, että tavallaan siinä ne sai jotain tyyliin, vaikka jos se nyt olisi ollut rannekanava, niin ne olisi saanut sitä lastenhoitoa tai ne olisi saanut fysioterapiaa tai jotain muuta hoitoa niissä toisissa tutkimuksissa sitten niin kuin, jota verrattiin sitten leikkaukseen. Eli me otettiin me ensin identifioitiin kaikki placebo-kirurgiset tutkimukset. Sen jälkeen me identifioitiin, ja se oli valtava työ, me identifioitiin semmoiset tutkimukset, jotka yritti vastata siihen tismalleen samaan tutkimuskysymykseen käyttämällä tämmöistä kontrolliryhmää, joka tiesi, mitä ne saa. Mutta meillä ei käynyt mikä tahansa juttu, eli jos siellä vaikka se konservatiivinen ryhmä sai jotain hormonihoitoa, verrattiin kirurgiaan, niin me ei semmoista kelpuutettu, koska se kirurgiaryhmä ei saanut sitä hormonia. Eli me haluttiin niin kuin sieltä poimia ne tutkimukset, että se piti olla niin kuin kirurgia plus jumppa versus placebo-kirurgia plus jumppa, ja sitten se pari sille piti olla niin kuin
kirurgia plus jumppa versus pelkkä jumppa. Että me niin kuin se vastaa samaan tutkimuskysymykseen. Ja sitten me katsottiin, että jos me yritetään vastata samaan tutkimuskysymykseen 2 erilaisella tutkimuksella, niin saadaanko me erilaisia vastauksia vai ei. Ja se meidän vastaus oli, että keskimäärin ei itse asiassa saa, joka oli siis se yllätys. No, mitä tämä tarkoittaa nyt jatkon kannalta? No se oleellinen juttu on varmaan, niin kuin, mitä tämä tarkoittaa, on se, että kun meillä on näitä kirurgia versus, että meillä on kirurgia plus jumppa versus jumppa vaikka muskuloskeleet, jotka nyt otetaan esimerkki. Jos me saadaan siitä, sanotaan, että meillä on hyvin tehty tutkimus, tai meillä on 2 hyvin tehtyä tutkimusta, kuten akromioplastiassa vaikka, ja me saadaan vastaukseksi, että ei sillä kirurgialla ole hyötyä, niin sitten me ei tarvita enää mitään placebo-tutkimuksia. Sen takia me voidaan luottaa niihin tutkimuksiin, että kyllä ne on riittävän lähellä sitä. Nythän tehtiin 2 placebo-kirurgista tutkimusta, ja sen jälkeen uskottiin, että voi olla, että sillä on jonkinlainen poliittinen merkitys sitten sillä tutkimuksella, mutta me voitaisiin uskoa sitä hyvin tehtyä jumppatutkimusta, että kyllä se nyt näyttää siltä, että tämä kirurgia ei ole tehokasta. Minusta toinen, mitä siinä ei sanota siinä jutussa, johtuen aika tiukoista sanarajoituksista ja siitä, että se oli tavattoman laaja juttu ja monenlaisia analyysejä, on se, että jos meillä on iso efekti, niin taaskin se ei ole niin kuin uskottavaa, että se tulee isoja placebo-efektejä kirurgiassa. Että jos me mitataan leikkauksesta vuoden päästä potilaan tyytyväisyyttä, niin sen takia, että se on leikattu, niin se sen takia niin kuin yhtäkkiä saa mahtavia pisteitä verrattuna siihen konservatiiviseen hoitoon. Että jos sillä todella on isoja efektejä, niin minusta sitten pitää ajatella, että kyllä täällä todennäköisesti on efekti, joka voi olla vain karvan verran pienempi kuin mitä siinä on havaittu. Ja sitten ehkä se 3. asia, joka nyt on ehkä kirurgeille enemmän, että kun joskus aina puhutaan, että mut saahan ne potilaat sitten sen placebo-efektin, mutta kun tässä nyt ei näytä olevan varsinaisesti sitä hirveän isoa placebo-efektiä, eli nämä, joita ei hoideta tai saa jumpan, niin ne on ihan yhtä hyviä kuin ne placebo-leikatut, niin sitten ainakaan me ei voi ajatella, että me leikataan ihmisiä sen placebo-efektin takia, joskin mun mielestä se pitäisi olla itsestäänselvyys ja muutenkin. Jep, toi on oikeasti tosi hyvä pointti, ja toivottavasti yleistyy niin kuin näkökanta sitten täällä. Ehkä fysioterapeutin näkökulmasta tulee sitten se kysymys aina näissä, että kun se jumppa voi olla hyvin monenlaista. No nyt jos on saatu tähän mennessä niin kuin, hyviä tuloksia, niin sitten varmaan meidän pitää tarkastella kriittisesti myös sitä fysioterapiaa tai jumppaa, että jos ajatellaan nyt puhtaasti kustannusnäkökulmaa, niin onko sitten seuraava steppi pitää sitten miettiä, että mikä on se pienin mahdollinen effortti, millä me saadaan se sama vaikutus sieltä sitten aikaiseksi vai mitä? No mustahan sitten siellä, jos ajatellaan nyt tuota skenaariota, että sanotaan, että jumppa ei vaikuta, niin saa monenlaista jumppaa, niin musta sitten mennään takaisin sinne faasi 2-tutkimuksiin, niin ruvetaan määrittelemään, että mikä se paras jumppa on, ja kaivetaan se ja verrataan sitä sitten sinne ja katsotaan, mikä sen efekti on. Sehän ei auta, että yksi ihminen on niin mahtava jumppaamaan tai niin mahtava leikkaamaan, että hänellä tulee erilaisia tuloksia kuin muilla, mikä on hirveän yleinen ainakin tällä kirurgian puolella, että sanotaan, että niin, mutta ei nämä nyt mun potilaisiin päde, kun mä leikkaan vähän eri tavalla. Koska kukaan yksi ihminen ei voi niitä leikata ja sen pitää pystyä niin kuin sanomaan, että ketä se leikkaa ja miten se leikkaa, että se pystytään sinne populaation saamaan se hyöty. Että on hyvin mahdollista, että siellä on erilaisia vasteita. Ja voi olla nimenomaan, että ne ei ole pelkästään sitä, että sä oot niin hyvä lääkäri, että potilaat kokee, että tämä on hieno juttu, vaan sä todella osaat tehdä jotain paremmin. Ja se on ihan kurantti väite sinällään, että tämmöistä voi tapahtua, mutta se ei auta mitään, koska niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, että se väestö saa sen keskimääräisen hyödyn. Ja kun me kaikki fysioterapeutit ja kirurgit mennään töihin ja tehdään niitä töitä kaikilla tavoillamme, niin sitten jos se lopputulos on 0, niin se nyt vaan sitten on 0. Ei se muutu siitä se asia mihinkään. Joo, toi on varmaan semmoinen yleinen, mihin törmää, että ne ei vaan osaa. Mutta joo, ja varmaan sitten tutkijoina meidän täytyy tehdä semmoisia hyvin pragmaattisia kokeita, missä oikeasti raportoidaan myös se, kuka sitä hoitoa antaa, ja ne on niin kuin tavallisia kliinikoita, eikä vaan jotkut gurut että niin. Sellaistakin. Joo, ja sitten niin kuin, jos me ajatellaan, että me testataan sitä ensin siihen, halutaan tietää, mikä se vaikuttavuus on, totta kai meidän pitää sitten valita ne parhaat menetelmät, parhaat potilaat ja ajatella, että tällä populaatiolla, kun me kaivettiin nyt parhaat jumpparit, parhaat jumpat, me mietittiin tämän viimeisen päälle ja sitten ei tullut efektiä. Ja sitten me voidaan sanoa, että no ei se nyt ainakaan, kun pannaan kaiken
tasoiset jumpparit tai kaiken tasoiset kirurgit leikkaan kaikenlaisia potilaita, niin voi enää toimia. Eli sen takia on tärkeää, että se niin sanottu efficacy-tutkimus ja tehotutkimus suunnitellaan sillä tavalla hyvin, että jos siitä tulee semmoinen vastaus, niin ei alkaisi enää se keskustelu, tai sanotaan, että me ei tarvitse enää siitä keskustella, vaan me voitaisiin siirtyä niin kuin eteenpäin. Mutta jossain määrin mä sanoisin, että se näytövelvollisuus pitäisi olla kuitenkin sitten siellä sanojalla, että jos sä nyt sanot, että mun leikkaukset toimii ja vaikka näissä tutkimuksissa ei toimi, niin sitten pitäisi olla niin kuin jotain muutakin kuin vaan sen omat observaatiot, ne kohina-observaatiot ja sanoa, että niin ja niin monta potilasta on kehunut sitä leikkaustulosta. Siellä on hirveän hienoja tuloksia siellä placebo-ryhmissäkin, se aina unohtuu, että siellä 80% on tosi tyytyväisiä siihen lumenleikkaukseen. Että kyllä niistäkin voi kertoa ne tarinat, että se kipu jäi leikkauspöydälle. Jep, mutta meidän ajattelu on aika harhaista, mitä me ei välttämättä haluta myöntää itsellemme, mutta ehkä siihen aiheeseen perehtymällä niin saadaan vähän, jos me ollaan jollain lailla kartalla, niin pystytään ehkä joskus saamaan itsemme kiinni niistä päätelmistä. Tai sitten me tarvitaan vähintäänkin muita siihen ympärille, jotka sanoo, että hei Riikka, että nyt tuli vähän rohkeita johtopäätöksiä. Mun mielestä mä ainakin missasin sen lääkiksessä, jos sitä opetettiin, mutta voi olla, että sitä 90-luvulla opetettu, mutta minusta se olisi tärkeää peruskoulutuksessa opettaa ihmisille tämä populaatioetu, että me ajatellaan, että me hoidetaan yksilöitä ja me observoidaan sitä kohinaa, johon vaikuttaa tuhannet eri asiat. Me aina ajatellaan, että ne kaikki muutokset olisi niihin meidän hoitoon liittyviä, mutta ei ne ole. Meidän pitäisi enemmän keskittyä siihen, että mikä on se keskimääräinen efekti ja hyväksyä, että se on meidän keskimääräinen efekti. Ja ymmärtää, että se kohina on kohinaa, johon me ei vaikuteta. Me vaan vaikutetaan siihen hoitoon tai ei vaikuteta. Ja se on ehkä se suurin harha, mitä sä tuossa viittasit siihen, että me ollaan harha, niin musta se on se meidän ajattelussa se merkittävin, mikä aiheuttaa sitten, vaikka nyt meillä kun tehdään näitä tutkimuksia, niin sitä vasta rintaa tuolla ei Suomessa. Suomalaiset ortopedit hyväksyvät nämä tutkimukset, ne on täällä tehtyjä ja hyvin harva, mutta Saksa ja USA, niin ei ne ollenkaan sitä mieltä, että tämä asia on selvä, vaan ne ovat sitä mieltä, että nämä tutkimukset on huonoja ja nämä meidän havainnot on niitä oikeita havaintoja. Ja siellä on ihan merkittäviä professoritason miehiä, jotka sitten kirjoittelee näitä guidelineja ja kyllä se välillä ihmetyttää tutkijaa. Joo. Mutta tuo kohina on ehkä semmoinen termi, mikä ei kaikille ole tuttu, jos nämä ja vinoumat tuli tässä myös sanottu. Ja itse luin ainakin just äsken Kahnemanin ja kumppaneiden kirjan Noise, niin suosittelen sitä lämpimästi, jos enkku taipuu. Se on kyllä hiukan hankalasti kirjoitettu, mutta siitä on kirjoitettu ihan hyviä suomenkielisiä blogeja ja varmaan nuo termistöt. Mun mielestä noista olisi semmoista perustermistöä, mitä meidän pitäisi kyllä kaikkien ymmärtää, jotta me voidaan ymmärtää, mitä siinä meidän työssä tapahtuu. Ja varmaan sillä, että niin kuin tuolla tutkimuksella, vaikka sitten joku aina, että tämä ei tähän juuri minun populaatiooni nyt sovi, mitä näissä tutkimuksissa on tehty, niin varmasti jos me tehdään, niin kuin sanoit, niin me yritetään vähentää sitä kohinaa niin, että siitä hajontaa siinä kaikessa, mitä tehdään, niin olisi vähemmän, niin mihin varmaan sitten hyvin tehdyt hoitosuositukset ja muuta auttaa, niin jotain sen suuntaista, mitä sä ajattelet? No, tämähän on toinen argumentti, mitä on jatkuvasti, että meillä on näitä alaryhmiä. Että tavallaan me ajatellaan, että kun meillä on se kohina, yksi saa hyvää, yksi saa keskinkertaisen, yksi saa huonon, niin me ajatellaan, että ne hyvät saaneet on joku semmoinen alaryhmä, joka niin kuin hyötyy siitä. Että se on vähän semmoinen, niin kuin me silmät kiinni ammuttaisiin sarja johonkin seinään ja sitten siinä on semmoinen pieni kasa reikiä, niin me käydään piirtämään kymppituohon ja sanotaan, että tuossa on kato hyvä kasa, että eikö mä olekin hyvä ampumaan, mutta edelleenkin se koko sarja on se sarja, joka on mennyt ihan pieleen, eli semmoinen jälkikäteen määrittäminen, niiden hyötyjen määrittäminen niin kuin ei ole hirveän järkevää, kun meidän pitää pystyä etukäteen sanomaan, ketkä on ne hyötyjät. Ja nyt mä menen semmoiseen käsitteeseen kuin efektimodifiointi, eli jos ajatellaan, että meillä olisi vaikka joku jumppa, joka toimii miehille, mutta ei naisille. Miehet saa siitä efektiä. Jos me miehiä randomisoidaan jumppaan versus ei-jumppaan, niin tulee hyvää. Ja kun naisia randomisoidaan, niin ei tule mitään efektiä. Niin silloin sukupuoli on tämmöinen efektimodifioija.
Mutta silloin kun meillä on nolla keskimääräinen efekti, sanotaan, että miehillä ja naisilla se keskimääräinen efekti on nolla, niin se on aika epätodennäköistä, että siellä itse asiassa on efektimodifioijia, eli se sukupuoli on, että miehet saisivat sen iso ja naiset saisivat haittaa sitä juntta, jolloin se keskiefekti olisi se nolla. Ja tavallaan tämä on aika monesti perustelu, että meillä on tämmöisiä hyötyjiä siellä alaryhmiä, niin niitä jossain onkin, vaikka jossain rintasyövähoidossa joku reseptori voi olla se, että siellä on alaryhmä, mutta silloin kun meillä on nollaefekti, vaikka akromioplastia, niin jotta meillä olisi siellä hyötyjiä, niin meillä täytyy olla siellä myös haitansaajia, ja se ei ole oikein biologisesti kauhean järkevää, joskin mahdollista, että siellä on, mutta ei sillä kovin isoja ryhmiä voi olla. Ja mä ajattelisin, että silloin, kun meillä on nollaefekti tai hyvin pieni efekti, niin meidän perusolettamus pitäisi olla, että hirveän paljon voi olla alaryhmiä, jotka hyötyy. Ja meidän pitäisi ensin pystyä tunnistamaan ja sanomaan, ketkä ne on, ennen kuin me väitetään, että ne, jotka sai hyvän tuloksen, niin hyötyy. Ja kuin niin päin, että me aina väitetään, että se kohina on tämmöisiä lukematon määrä erilaisia alaryhmiä, jotka olisi sitten jollain tavalla määriteltävissä. Jep. Siinä vähän pohdittavaa tutkijoille nyt etenkin tuossa, mutta tässä on tullut tosi paljon myös oikeasti tosi hyvää käytännön pohdittavaa ihan kliinikolle. Onko jotain sellaista, mitä mä en ole nyt kysynyt, mistä sä haluaisit sanoa, mikä olisi sellaista olennaista? Ei mulla tule mitään mieleen. Nämä oli varmaan ne keskeiset. Oli oikeastaan aika kivaakin, kun tuli esille kaikki nämä yleisimmät jutut, mitä itsekin tässä aika paljon joutunut miettimään viime aikoina ja käymään keskustelua näistä. Kiitos tosi paljon, kun sanotit niitä ääneen. Tästä on hyötyä monelle kun yrittää sitä omaa ajattelua jäsentää kaiken sen tiedon tavallaan mylläkässä. Niin tosi paljon kiitoksia sun ajasta ja mielenkiintoisesta keskustelusta, Teemu. Kiitos.